Keskiviikon testissä Brain Blaster Mega Sour Gum Stick Strawberry Flavor. Warning! Not for babies, wimps, adults. Semmoinen. Tää on hapan paukkupurukumi, mansikan makuinen. Joo. Tämmöisen koppasin R-kioskilla käydessäni. Laitoin uutta matoa koukkuun. Kenoa. Täytyy antaa taas muutaman päivän muhia kukkarossa ja jospa tuossa vaikka sitten viikon loppuna tarkistuttaisi. Semmoinen. Aukenepas. Ei kai tätä kerralla ole pakko varmaan koko tankoa alkaa ruveta pureskelemaan. Minäpäs tuosta päästä nappasen pikkuisen. Mikähän tässä nyt on ideana se paukkupurukumi? Ei tämä ainakaan pauku millään muotoa. Kovin on mansikkainen maku. Hieman hapaan. Mut ei tämä kyllä pauku. Tiedättekö kun semmoisia. En nyt muista, että oliko ne niinku purkkaa vai ihanko semmoista niinku karkkia. Mut sitä kun laittaa suuhun, niin semmoista jännää pientä rätinää pauketta kuuluu ja tuntuu suussa. Tuntee kyllä sen pienen semmoisen tirinän tuolla kielen päällä. No, tää on vaan ihan peruspurkkaa. Mansikan makuista hieman hapaanta. Brain Blaster Mega Sour Gum Stick Strawberry Flavor Paukku purukumille pistetään 3/5. Saahan nähdä, miten kauan tässä tämä maku kestää.